Okei, nyt ollaan täällä Härkös TV:ssä ja tässä on sellainen tilanne, että täällä jokainen saa esittää yhden jäätävän kysymyksen Timo Härköselle. Tänään on hänen 40-vuotis syntymäpäivänsä. Mä ajattelin kisakaverina kysyä häneltä, että milloin hän pudottaa 25 kiekkoa 25 kiekosta Sipoossa haulikkoradalla. Anna nyt Timolle. 2017 unissaan. Se on se todennäköisyys. Taas vuoden lähempänä kuolemaan, niin menneisyyteen liittyvä kysymys. Nimittäin, muistatko, Timo, kun lähdit Lappiin Helsingistä, luovutit minulle tuolin, pöydän ja jalkalampun. Mitä mä maksoin niistä sulle? Muistaakseni se oli 50 markkaa. 3 tuoppia. Aika lähellä muuten markkaa aikaa. Hyvä. Tyypillisesti tilanne on se, että kysymyksiä on aina vain yksi. Mitä mies? Sama mies kuin ennenkin. Näillä mennään. Kiitos Olli. No niin, ja sitten mennään. Voisit sä kertoa vähän enemmän tästä sun parrasta ja näistä sun viiksistä, että miten noin nuori mies kasvattaa partaa, kun katsoo valtavirtaa, niin eihän kenelläkään ole tollaista. Joku sanoi mulle aikoinaan, että mä oon syntyjän parrakas, mutta se ei pidä paikkaansa. Tämä on tapahtunut 94-95 ehkä tapahtui ihme. Parta tuli, sit se jäi. Kiitos. Seuraava. No niin, ja minulla ei ole kysymystä, mutta voisin ojentaa tämän diplomin ja yhden eläkerahastoon hieman täältä, jos sattuisi tulemaan vielä. Yes. Niin, tai sitä kesämökkiä varten. Joo, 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 joo. Hyvä. Kiitos. Mitä siellä on? Sä katsoa. Perinteinen S-arpa. Aina mahdollista. Mm. Ja. Tämä diplomi on menneistä vuosista. Siinä on hieman taustaa. Voi miettiä, mitä sinun historiassa on ja mitä olet tehnyt. Ja vähän tämmöistä huumorvitsipitoista hommaa. Kuten esimerkiksi metsästyskortin homma, sitten vähän eräkuvaa piti laittaa sinne. Kilo irti. Niin. Ja eikö sä ole leijona? On. Mm. 30+. Mm. Ja design by. Pilvi ja Pauli. Oikeasti. Ja on siellä on julkkiksien kaveri vielä. Taneli, kun piti olla. Taneli. Kiitos. Ja moi. Tämä on loistavaa. Kysymys, joku kysymys vielä. No miten syksy lähtee menemään? Reippahasti työmerkeissä jo. Toivon mukaan ei liiallista yli nelikymppisen ahdistusta. Kiitos. Kysyn, milloin me nähdään Timo ja sitten vielä lavalla. Yksi kysymys siellä. Seuraava piiritoimittaja. No niin. Rita. Kallionoma Rita. No niin. 6.8.2021. Missä olet ja mitä silloin tapahtuu? Kymmenen vuotta tästä eteenpäin. Se muuten saattaa olla, että ollaan sama paikka, mutta mä istun tossa. Se on se.